Miltä tuo NATO-keskustelu sinusta nyt kuulosti? Kyllä se aika surkealla tolalla on. Ihan perusasioista, jos lähdetään liikkeelle, niin yksikään näistä NATO-mielisistä poliitikoista tai mediapomoista tai medioista ei ottanut esille ihan perusasiaa, eli asia, joka pitäisi miettiä jokaisessa neuvottelu- tai sopimustilanteessa niin liike-elämässä kuin politiikassakin. Mitä toinen osapuoli pyrkii meistä hyötymään? No mitä NATO pyrkii hyötymään meistä? Juuri, miksi NATO haluaa niin kiihkeästi Suomen jäsenekseen? No, nämä on pitkiä asioita, mitä ei tässä ehdi kaikkia käsitellä, mutta kaksi tärkeää asiaa liittyy molemmat rahaan. Eli ensinnäkin NATO saisi Suomesta kuuliaisen, varman ja vauraan nettomaksajan kalliille asejärjestelmilleen. Se on myös amerikkalaisen sotateollisuuden etu. Ja kuten tiedetään, se on suuri business ja sillä on hyvin suuri vaikutusvalta tällä aseteollisuudella myös USA:n politiikassa, niin myös Natossakin. Leona, sinä toimit rauhanpuolustajissa ja vastustat myös NATO-jäsenyyttä, mutta eikö NATO itse asiassa toisi Suomelle turvaa, kun Suomi liittoutuisi tällaisen vahvan sotilasliiton kanssa? No toivottavasti ei liity, koska mun näkemys on se, että se ei kyllä lisäisi turvallisuutta, vaan päinvastoin, että ne, jotka liittyy NATOon, ovat sitten mukana mahdollisesti tulevissa tai jo nykyään käytävissä konflikteissa, jolloin sitten erilaiset asenteet ja muurit ja erot meidän välillä kasvaisi, jolloin sitten erilaiset terrorismin muodot saattaisi tulla myös Suomeen esimerkiksi. Tämä on yksi esimerkki, että se ei todellakaan mun mielestä lisäisi turvallisuutta. Tuolla kyllä aseiden riisuntapäällikkö Liesinen juuri mainitsi, että me olemme käytännössä jo mukana kaikessa yhteistyössä Naton kanssa, niin eikö olisi sitten parempi tosiaan, että olisimme täysvaltaisena mukana tekemässä niitä päätöksiä, joita Nato meidän puolestamme tekee? No tätähän poliitikot ovat myös peräänkuuluttaneet, että päästäisiin niihin pöytiin päättämään asioista. No meillä on ainakin jonkunnäköinen kokemus siitä, mitä pienen maan vaikutusvalta on esimerkiksi Euroopan unionissa. Ei se kovin pitkälle kanna. NATO ei ole tehnyt yhtäkään päätöstä eikä tule tekemään, mikä ei ole Yhdysvaltain etujen mukainen päätös. Halutaanko me olla mukana siinä linjassa luopua puolueettomuudesta, joka on saavuttanut meille esimerkiksi rauhanturvaamisessa, jota kriisinhallinta ei ole, suhteellisen hyvän maineen. Eli tämä kriisinhallinta on toinen syy, miksi NATO haluaa Suomen mukaansa. NATO upottaa enemmän rahaa koko ajan kriisinhallintaoperaatioihinsa ja niissä suomalaiset on perinteisesti pärjännyt hyvin. Tämä on vaarallista politiikkaa, kun YK on perinteinen YK-johtoinen rauhanturvaamistyö halutaan vaihtaa tällaiseksi USA:n etujen mukaiseksi Kill for Peace -kriisinhallinnaksi. Kiitoksia ja kriisinhallinnan ystäviä ja sitä suomalaista kriisinhallinnan kokemusta arvostavia ihmisiä on tuolla sisällä teatterissa.